Nyt välttää. Nyt välttää on sentään yli 10 nää. Ihme. Nyt välttää. Nyt välttää, joo. Ja oli yhdessä vaiheessa, mä ihmettelin, että mistä johtuu. Tuo oli ihan surkea toi. En muista kumpi. No molemmat. Hyvä, että oli 2 toi, oliko saapuvat. Eli uppi vai mikä se on? Vai onks lähetä uppi? En minä muista. Nyt välttää. 4G. Betonipunkkeri 4G. Nippanappa välttää. Ei tällä kuuhun mennä, mutta välttää. Surkeampikin on ollut. Betoniseinät on ympärillä. Mutta kiinteä on paras silti. Kiinteä on paras, mutta se on kalliimpi. Ei mulla muuta.